Mä lähdin 2014 Australiaan. Tein Suomessa työtä, josta en nauttinut, ja hain kouluihin, mihin en halunnut. Muutama kuukausi Australiassa vierähti, ja rahat alkoi olla lopussa. Lopulta yksi työnantaja kutsui mut ilmoituksen perusteella arboristihommiin töihin. En nyt aiemmin kuullutkaan tästä ammatista, mutta pikkuhiljaa aloin tajuamaan, että tää on se mun juttu. Tuli vuoden jälkeen Suomeen ja laitoin oman yrityksen pystyyn. Siitä lähtien olen tehnyt siitä, mistä mä pidän. Olen nyt 3 vuotta ollut yrittäjänä. Käytännön taitojen lisäksi opiskelin itselleni myös arboristin ammattitutkinnon. Olen myös päässyt Suomen puunhoidon yhdistyksen hallituksessa kehittämään Suomen puunhoitoa eteenpäin. Mä havittelen täydellisyyttä, joten työn laatu on aina ollut mulle tärkeää.